Päivää! Täällähän sitä ollaan tos. Tuohon piti asentaa nyt tuo telakka. Telakka ja tuohon tullut sitten lasten vauvan turvaistuin. Niin ei tarvi aina erikseen sitä turvavähi. Sitä pienempätä systeemiä kiinnitte, missä se istuu, kun sen tuohon telakkaan löpi ja telakka on sitten kiinnitetty turvaväylä kiinni sun muilla systeemillä tuohon, niin sen saa sitten se pikkuturvaistuma irti siitä aina mukaan. No en mä jaksa selittää vittu. Olipa miten oli. Mutta aika niinku loppus on, niin räklän paskan kokoinen aato on tuo golfi. Farmari aatos, että kyllä se jossain vaiheessa tullaan väkisin niin että pitää hommata isompi aato, kun tuossahan on niinku nyt kun siinä on vaava takana, sitten vaimo istuu yleensä vaavan vieressä ja sitten on vielä kaksi lasta. Eli toinen istuu sitten vaimon vieressä ja toinen joutuu olemaan etupenkillä. Ja sehän on silloin on aato ihan täynnä. Sitten jos ottaa mukka aina nuo vaunut, männöä peräkontti, sitä jättäkin millekin koko peräkontti, sitten ne vaunut. Sitten jos sitä pitää niin kuin kaappareisulla käypi, kaappaostokset yleensä tullut ostettua, niin kerralla tullut se 5-6 kassia ruokko, 2 kassia yleensä sitten tullut koiran ruokko, niin kyllä se niin kuin aika ahtas tuo aato männä. No sitten jos otetaan vaanuja mukaan, niin sitten sopii ihan hyvin ruuat, mutta kyllä se saisi niin kuin pikkusen isompi olla. Siinähän mulla nyt on ismette. Tässä on nyt toisessa setissä tämmönen teline. Ja toinen papaa tullut semmoisella ihan semmoisella puristimella. Liimapuristimia tai mikä se on, niin se laitetaan tuosta tuosta kädestä kiinni ja se noin jostain vasten. Ja perässä on tukko semmonen pikku tämän tyylinen teline. Tässä on koko teline nyt. Tämmönen toiselle papaalle. Tällä hyrräsetille. Ja tuosta tullut sitten siima pikku kumilenkillä on tuosta, niin tuo tärppi ilmasin tullut siimaa nui, ja sitten kun se lähtee haakin näppilemme ja vetämään, niin tapahtuu nui. Jokuhan ihmeteltä, no miksi tässä on tärppi ilmasin, että pitäisikö olla, että puhelimiin asti tulee ilmoitus, niin se on ihan sen takia, kun tämähän laitetaan sitten sillä. Se haaki ei saa tuntea yhtä tässä talvi-ismette kalastuksessa, niin haaki kun lähtee viemään tätä, niin tämä pitää olla ihan löysellä tämä siima. Se juoksu on ihan löysellä, että se ei saa tuntea niin yhtään vastusta. Jos se tuntuu vastusta, että tässä olisi vaikka rääkkä vielä, että se niin kuin ei kunnolla ihan löysästi kulettamaan, niin se hylykkä sen syöti. Niin sen takia sinä pitää olla tärppi ilmaisen, kun et sinä niä sitä. Jos se on 10-20 metrin päässä tämä tälli pyytämössä, niin et sinä niä sieltä, erota sitä, kun se lähtee tältä vetämään tuota siimmo. Niin siksi siinä on se tärppi ilmaisen lippu tai muu, niin sä näet heti jaha, ja tuota kuuluu se kilikatus vielä, niin sitä jaha, ja sitten hyökkeet sinne ja näin nikkäsi. Sittenhän multa löytyy myös tämmönen elektroninen tärppi ilmasi, että tuo tullaan niinku vappan kiinni, siima pujotetaan tuosta välistä ja sitten kun lähtee siima juoksemaan, niin sanoo näin. Se on toinen vaihtoehto, tämmönen elektroninen. Kohta lähettää kaupungissa käymään ja nyt on syöty tässä tissiä äsken ja tissiä vähän syöty ja nyt sitä jaksaa tuossa. Isin kanssa tehdään vähän videota niihin. Isin kanssa vähän videota tehdään. Joo.
Nytkin rupes väsyttää. No niin, otetaan tästä vielä loppupätket tuosta. Koirat pihalle. Tahvo on tulossa sieltä ja siinä on Bruno ja Turpo ja kaikki karvaset ystävät. Tämä loppupätkä on siellä aika pingu. Eiköhän myötä se ottaa nähä. Joo, tosiaan tuli vaihdettua se moniurahihna. Ja kunhan sillä sanoi, niin oli nimittäin hermojarraastava homma. Tosin, ei se nyt jos toista kertaa rupesi laittamaan, niin ennen olisi, mutta kun ei ollut ennen laittanut, niin mulla meni tunti kaapalla siinä ähräitessä, mutta varmaan ensi kerralla osata vie suoraan huolto, vie se helpomman. Tuli vähän laitettua ja tuota öljyt kävi vielä vaihdattamassa tuossa isomme sellillä. Minä aina siinä sellillä öljyt aina vaihdatan siinä ja yleensä talavirenkkaat ikään kuin siinä on niin noppeja. Hyvää palavelu on sellillä, Islamen sellillä, että tuota suosittelee semmosia pikkuhuoltoja, niin siellä käy, että hei, mitä työ minnu tuttua saatana. Ai, minnu törmälettä siinä. Tuossa on joulun valot viritellyt. Nämä on tosin Turpo repinyt jo 3 kertaa alas. Semmoset joulunvalot tuohon talloon. Tuli värkkäiltyä. Mutta ei tässä mitään. Tämmöstäpä se arki on. Arki onnia! Lapsenhoitto ja näin poispäin. Mutta ei siinä mitään. Mitäs sen kummasen? Tätä saa ruveta saanan lämmitykseen ja näin nikkästi, ei kun hyvää tuota viikonloppua ja loppuviikonloppua ja loppua ja loppua kaikille ja tuota näin. Hei hei!